kuka saatana katsoo niitä kulona kaksutta kaks kukaks käy kaupassa ja musta kalvaatu pakkaa ja tapiton viinaa talkostaan mulla on perhel en kova darra. Muumi Peikko perheineen ja ystävineen oli lojunut sohvalla juomassa kalaa. Oi sinne meni niiskun koppa. Oi vittu. Ei auta muu kuin lähteä Viroon. Eipä niin. Muikkunen. Lähdetään. Hakemaan piinaa. Selvä. No matkaa sitten. Minä soitan taksin. Muumit olivat päättäneet lähteä tarinaan. Muumipappa oli sammunut. Muumipappa on oikea juoma, Veikko. Tulevatko kaikki vanhetessaan noille öppälöiksi? Vai onko muumipappa ainoa? Toivottavasti. En haluaisi, että minua odottaa tuommoinen tulevaisuus. Isä! Joo, hups, taisinpas torkahtaa. Annas menneen parttajalle, lähtee mukaan Jau sekä Kalle. Minä otan tänä iltana rommilla terästettyä teetä. Sinä olet rasittava, Juppo. Ja sinä järjetön vanha huomran. Minä lähden viinakauppaan. Oho, välillä kuulostat ihan isältäsi. Lähdetkös mukaan? Joo, tarvitaan paljon laatikoita ja koreja ja kärryt kuljetusta varten. Hemuli, minä haluan koskelkorvaa! En anna sitä, ja se on sinulle oikein. Superalko. Alko pistää pulloon ja minä kaadan kalloon. Eiköhän tuo riitä. Pappa, mitä aiot tehdä kaikella tällä viinalla? Ensin meidän on vedettävä kunnon perseet. Oi hyvä tavaton, miten sinä juot? Mikäs sinua vaivaa? Mies parka. Mamma kulta. Paska. Haluan viinan kunniaksi. Pidämme tänä iltana suuret juhlat. Ottaisitko kossu? Maistuuhan tämä. Minäkin voisin rakata. Kyllä viinaa tässä maailmassa tarvitaan. Minä tahtoisin uuden tapion. Saamasi pitää. Aamulla kaikki olivat karapulassa. Päivää vaan. Miten sinä nyt voit? Huonosti. Minulta tulee oksennus. Minä kuolen pian. On niin kova krapula. Minä en juo enää koskaan. Muutaman päivän perästä. Ensimmäiseksi kiskotaan kokonainen leijona! Meidän täytyy kiittää katsojia. He istuvat yhä paikoillaan. Aivan oikein. Hyvät naiset ja herrat, tähän päättyy sinä tuupa paskat muumien viinaralli. Kiitos, että olette homoja.